Suojaa maalaamattomiksi tarkoitetut pinnat, kuten ikkunalasit, pellitykset sekä metalli- ja luonnonkivipinnat maalaustyön ajaksi. Puhdista maalausalusta liasta ja pölystä ruostumattomasta teräksestä valmistetulla teräsharjalla tai painepesurilla. Poista samalla heikosti kiinni olevat rappaukset ja tee tarvittaessa paikkausrappaukset. Koostuta maalattava pinta edellisenä päivänä ennen ensimmäistä maalauskertaa vedellä tai kalkkivedellä imukyvyn tasaamiseksi. Kalkkimaalauksen maalauskerrat ovat tavallisimmin pohja-, väli- ja pintamaalaus. Pohja- ja välimaalauksessa maalia ohennetaan tarvittaessa 15–40% kalkkivedellä tai puhtaalla vedellä. Sekoita maali huolellisesti ennen maalaustyön aloitusta ja tarvittaessa myös maalauksen aikana esimerkiksi porakoneen maali- tai laastivispilällä. Levitä kalkkimaali kalkkihakkurilla tai harjalla ristikkäisin vedoin tai pyörivillä liikkeillä niin, ettei valumia synny. Maalauksen rajakohtien minimoimiseksi päätä maalaustyö aina kulmaan tai nurkkaan. Toista käsittely 2–3 kertaa. Tee uusinta maalaus aikaisintaan seuraavana päivänä, kun edellinen maalauskerta on kuivunut. Kalkkimaalin menekki riippuu maalattavan alustan karkeudesta, imukyvystä ja levityskertojen määrästä. Ohjeellinen menekki on noin 0,5 kg–0,9 kg neliöltä 2–3 kerran käsittelyssä. Paikkarappausta maalattaessa pinta on maalattava vähintään 3 kertaa. Pese työvälineet heti käytön jälkeen laimealla etikkahappoliuoksella ja huuhdo puhtaalla vedellä. Kalkkituotteet ovat emäksisiä ja voivat ärsyttää voimakkaasti silmiä ja ihoa. Käytä suojasilmälaseja. Käytä työvaatetusta, jossa on pitkät lahkeet ja hihat suojaamaan ihoa roiskeilta. Käytä tukevia kangaskäsineitä, joissa on kosteutta läpäisemätön kumipinnoite vähintään kämmen puolella. Käytä aina suojasaappaita.